Olen Niina Halme ja erikoistutkijana täällä THL:ssä ja työskentelen erittäin tiiviisti tässä koko lasten, nuorten, perheiden tietopohjan kehittämisen kokonaisuudessa, mitä Johanna tuossa aikaisemmin kuvasi. Ja jos mennään oikeastaan katsomaan sitä, että mikä on tämän pienten lasten, nelikuukautisten lasten tiedonkeruun tavoite ja miksi te olette täällä ja miksi on hyvä, että olette täällä ja minkä takia on tärkeää lähteä tähän tutkimukseen mukaan. Et perimmäinen tavoite kuitenkin tällä tiedonkerulla on se, että me saadaan systeemistä seurantatietoa, tuotettua tietoa pienten lasten, tässä tapauksessa nyt näiden nelikuukautisten ensi alkuun, niin hyvinvoinnista, terveydestä ja palvelusta. Mitä se hyvinvointitieto sitten tarkoittaa? Eli sitä hyvinvointitietoa voidaan käyttää silloin, kun alueella tai paikallisesti terveyskeskuksen alueella tai kunnissa tai maakunnissa pohditaan niitä erityispiirteitä, minkälaisia avun ja tuen tarpeita perheillä on. Ja silloin, kun meillä on niistä systeemistä tietoa, niin voidaan esimerkiksi käyttää niitä perusteltaessa erilaisia voimavarojen kohdentamisia tai muuta. Eli ne auttaa sen palvelujen oikea-aikaisessa kohdentamisessa. Se on ihan äärimmäisen tärkeää. Ja toinen tärkeä asia on se, että me tuotetaan tietoa niistä palveluista. Eli tuotetaan tietoa siitä, että miten ne palvelut vastaa tarpeisiin, joka on se oikeastaan kaikista keskeisin palvelu ja laatua kuvaava asia. Ja myös tämän tiedonkeruun avulla niin voidaan tuottaa tietoa ja tavoitteena on tuottaa tietoa siitä, että miten se yhdenvertaisuus toteutuu näiden avun ja tuen saamisessa. Eli nyt kun käydään läpi sitten tätä pienten lasten tiedonkeruuta, niin se on pyritty rakentamaan niin, että me pystytään paremmin tuottamaan sitä tietoa, että miten erilaisissa perheissä, elämäntilanteissa olevat perheet kokee saavansa tukea ja apua, minkälaisia tuen tarpeita heillä on. Ja nämä kaikki on oikeastaan hyvin tärkeitä seikkoja niin kuin kahdeltakin kannalta ajateltuna. Et mietitään sen niin kuin joko oman työn kehittämisen tai sen alueellisen, paikallisen työn kehittämisen kannalta. Mutta sitten meillä on myös ihan näitä lakisääteisiä velvoitteita. Ja muun muassa tämä tuleva sote-maakuntauudistus tulee varmaan tuottamaan näitä tiettyyn arviointiin liittyviä velvoitteita, mihin ollaan pyritty sitten kytkemään mahdollisuuksien mukaan tätä toimintaa yhteen. Ja tavallaan tätä tietoa, mikä tästä nelikuukautisten lasten hyvinvoinnista nyt lähtee kertymään, ja myöhemmin sitten nelivuotiaiden lasten osalta, niin sillä on monenlaisia käyttötarkoituksia. Eli sitä tietoa käytetään, että ei voida ajatella, että se on mikään yksittäinen tutkimus, joka se tieto jää johonkin THL:n raportteihin tai sähköiseen raportointijärjestelmään, vaan sitä tietoa käytetään ihan systemaattisesti hyödyksi sekä kansallisesti, maakunnallisesti, kunnallisesti ja alueellisesti. Eli kansallisesti tarkoittaa sitä, että meillä on esimerkiksi seurataan nyt uuden sote-lain, järjestämislain toimeenpanon toteutumista mahdollisesti, toimitaan tai seurataan esimerkiksi tämän LAPE-kärkihankkeen toteutumista, toimeenpanon toteutumista. Siellä on erilaisia lakeja, esimerkiksi tupakkalain toteutumista tai muuta, niin voidaan hyödyntää tätä tietopohjaa, mikä täältä tulee. Ja tavallaan se, että siellä päätöksenteossa niin maakunnallisesti niin yksi ihan keskeinen asia on se, että kun paljon nyt aletaan miettimään sitä, että mitkä on sen alueelliset hyvinvointikertomukset, mikä se tietopohja on, mitä ne indikaattorit on, mitä pitäisi seurata, niin täältä saadaan osittain niitä syötteitä sitten myös siihen maakunnalliseen hyvinvoinnin seurantaan. Sitä tehdään myös kuntatasolla, kunnallisissa hyvinvointikertomuksissa ja näitä indikaattoreita varmasti tulee tai ne on sen tyyppisiä indikaattoreita, että niitä voidaan hyödyntää siinä kunnallisessa hyvinvointityössä. Mutta sitten tärkeänä on se, että myös siinä alueellisessa ja paikallisessa toiminnan kehittämisessä. Koska aina on niitä alueellisia piirteitä ja ratkaisuja, että saadaan nyt niin kuin dokumentoitua paremmin sitä tehtyä työtä ja niin kuin dokumentoitua myös sen tehtyjen satsauksien vaikutuksia. Ja sitä kautta, että meillä on jo kokemusta esimerkiksi tuon kouluterveyskyselyn kohdalla, että siellä on kuntia, joissa on tehty toimenpiteitä sen mukaan, että siellä on esimerkiksi havaittu, että on paljon nuoria, jotka eivät syö aamupalaa. Ja se on auttanut siihen, että perusteluihin, että on pystytty esimerkiksi joissakin kunnissa niin aloittamaan kouluissa aamiaisen tarjoaminen lapsille ja nuorille. Eli sitä kautta voidaan myös auttaa sitä, että resurssien kohdentamista, että me voidaan osoittaa niitä tärkeitä painopistealueita siellä alueellisesti ja paikallisesti.
Ja esimerkkinä nyt vaikka täältä, että jos tulee joku tämmöinen, että alueella on paljon vaikka perheitä, jotka kokee paljon jäävänsä yksin tai yksinäisyyttä, niin se saattaisi vaikka auttaa sen siellä alueella ja paikallisesti niin jonkinnäköisen näille yksinäisille perheille suunnattujen toimenpiteiden kehittämisen tai vahvistamisen. Ja niin kuin puhutte, niin se, tätä tietoa tullaan myös hyödyntämään tosiaan tässä terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen suunnittelussa ja arvioinnissa, ja siinä se on ihan keskeinen. Ja tavallaan näitä tietosisältöjä, mitä esitellään tässä myöhemmin, niin on pyritty miettimään näistä näkökulmista. Ja se, mikä on oikeastaan myös merkityksellistä, niin näkyy tuossa slaidilla keskellä. Eli tavallaan niin kun tätä hyvinvoinnin ja terveyden sekä palvelujen saavutettavuuden seurantaa kehitetään, niin erittäin tärkeää on se yhdenvertaisuuden näkökulman korostaminen. Ja tässä tuotetaan myös sitä vertailutietoa esimerkiksi niin kun, eri väestöryhmistä, ulkomaista syntyperää olevien perheiden tuen tarpeista tai erilaisissa perhetilanteissa olevien perheiden tuen tarpeista. Ja se on nyt täysin semmoista uutta näkökulmaa, mistä ei ole aikaisemmin ollut tämmöistä systeemistä seurantatietoa. Ja toisaalta se, että mikä on myös tässä uutta ja mitä nyt pilotoidaan, niin tarkoituksena on myös se, että yhdistellään erilaisia aineistoja. Eli me emme kysy niitä päällekkäisiä asioita niistä aihepiireistä, joista meillä on mahdollisuus saada tietoa erilaisten rekisterien tai asiakastietojärjestelmien kautta. Mutta sen sijaan, kun tietoa kerätään, niin me pyritään yhdistämään niihin mahdollisuuksien mukaan myös tätä erilaisista tietolähteistä tulevaa muuta tietoa. Ja silloin se tarjoaa myös ihan ainutlaatuisen mahdollisuuden siihen tarkasteluun, että me tiedämme esimerkiksi, että minkälaiset perheet käyttävät palveluja. Ja sitä kautta niin se antaa siihen seurannalle erilaista tietopohjaa. Ja nämä on koko aika niitä asioita, mitkä elää ja menee vahvasti eteenpäin tässä ajassa ja myös tässä niin kuin tutkimuksessa niin pyritään pysymään mukana tässä kehityksessä, mutta että niistä sitten Reija ja Maaret kerrotte enemmän tuolla hivenen myöhemmin. Ja toki tästä aineistoa on myös paljon tutkimuskäyttöön, eli me saadaan sieltä niin kuin tuotettua tietoa myös ulos erilaisten niin kuin perheiden tarpeista, mutta se ei ole se ensisijainen lähtökohta, vaan tosiaan ensisijainen lähtökohta on sitä, että tuottaa tietoa sitä mukaan niihin tarpeisiin, mitä teillä siellä kunnissa ja alueella on. Ja siinä mielessä te olette nyt ihan avainlyöntiasemassa, että te lähdette tähän pilottiin mukaan. Te saatte ensimmäisenä nyt niin kuin omista maakunnista ja alueilta tätä tietoa. Ja se on teille nyt sitten hyvä vertailupohja, mihin sitten myöhempinä vuosina lähtee tätä tietoa kerääntymään lisää. Mutta kiitos teille siitä, että olette lähdössä mukaan. Mutta tavallaan nämä kaikki tavoitteet, mitkä tässä on, niin on aika merkittäviä tavoitteita. Että sen mielestä se sitoutuminen tämän tiedonkeruun toteuttamiseen on erityisen tärkeää. Ja niin kuin Tuira varmaan tuossa avauspuheenvuorossaan sanoikin, että sitä parempi tietopohja saadaan, mitä enempi siihen sitoudutaan ja mitä kattavampaa se tieto on. Mutta mennään eteenpäin. Ja oliko Johanna sitten seuraavana, niin tulee jo kertomaan kokemuksia, että minkälaisia kokemuksia ja tuloksia on sitten saatu näistä aikaisemmista jo pilotoiduista tiedonkeruista ja Zeitgeo-hankkeista.